Moi. Demareiden vaalislogan on: pidetään huolta kunnasta, kunta pitää huolen meistä. Ja sitten Sanna Marin ja Ohisalo ja Saarikko puhuu telkkarissa neuvoloista, terveydenhuollosta ja varsinkin vanhushoivasta. Mutta tiedättekö, samaan aikaan tämä hallitus on tekemässä sote-uudistuksen, joka vie kaikki, siis kaikki nämä huolenpitopalvelut, sosiaali- ja terveyspalvelut, neuvolat, vanhukset, terveydet, vie pois kunnilta. Sen jälkeen kunnilla ja kuntapäättäjillä ei ole mitään, siis ei mitään tekemistä näiden palveluiden järjestämisen kanssa. Näin ollen voi sanoa, että demarit ja pääministeri Sanna Marin johtaa harhaan, kun ne vaalisloganissaan antaa ymmärtää, että kunta pitää huolen näistä palveluista. Tähän riittyy myös rahoitus. Saarikko, ministeri Saarikko sanoi eduskunnassa, että minusta on oikein, että etelästä, missä on terveempää väkeä, siirretään kauemmas rahaa. No sehän on kaikkien mielestä oikein ja se tapahtuu tällä hetkellä valtionosuusjärjestelmien kautta. Mutta onko se oikein, että nykyistä enemmän siirretään? Esimerkiksi Helsingiltä leikataan 65 miljoonaa euroa perusuraa verrattuna. Onko Helsingissä liian hyvät terveyspalvelut? Ei minusta. Miten demarit ja vihreät voi tällaista Helsingin ja myös Espoon esimerkiksi rokottamista kannattaa? Ja sitten se maakuntavero. Sitä nyt sitten vaaditaan ja hallitus on ilmoittanut, että se on päättänyt, että se tulee se maakuntavero. On aivan naurettavaa puhua siitä, että se ei kuitenkaan saa kiristää kenenkään veroja. Totta kai se kiristää. Jo se, että tulee yksi uusi verottajataho ja taso, eli maakuntataso, jo se käytännössä merkitsee verojen kiristymistä. Ja miten ne voisi estää verojen kiristymisen? Ehkä lähtötilanteessa sen verran alennetaan kuntaveroa, kun nostetaan maakuntaveroa, mutta sen jälkeen, millä ne estää sen, että eri maakunnat eri tahdissa korottaa verojaan? Sittenkö muka kaikkien valtionvero alennetaan? No ei varmasti. Eli maakuntaveron myötä, jos se tulee, niin verotus kiristyy. Ja nimenomaan työnteon yrittäjyyden verotus, ei esimerkiksi saasteiden ja päästöjen verotus. Sen lisäksi sanon vielä, että nyt kun tämä tapahtuma- ja kulttuuriala pitäisi saada auki, niin tuolla Twitterissä ministeri Ohisalo, vihreiden johtoporukoihin kuuluva Emma Kari ja muut twiittailee ja vaatii hallitusta avaamaan tapahtuma-alan ja kulttuurialan. Siis vihreät vaatii hallitukselta toimia hallitukselta, jossa ne itse istuu. Siis tähän voi kyllä sanoa, että tämä ei ole pelkästään sitä, että aliarvioidaan äänestäjiä, vaan tämä on sitä, että suorastaan halveksitaan äänestäjiä. Jos mä olisin brutaalimpi mies, niin mä sanoisin, että tämä on munatonta menoa. Moikka!